No niin, ja kuten näette mun taustalla tänään vähän erilainen. Mä kuvaan meidän ulkkarissa enkä omassa huoneessani, koska mä oon yksin kotona. Eli mä aion nyt kertoa teille tänään, mitä voi tehdä yksin kotona. Eli siis aloitetaan. Laske pulkalla portaita. Auts. Roiku pää alaspäin naulakossa. Kylven niin pitkään kuin haluat. Katso televisiota. Meikkaa ja totea, että olet liian lyhyt peiliin. En yltä. Kuole tylsyyteen. Toivottavasti tykkäsitte videosta ja kertokaa, mitä te teette, kun olette yksin kotona. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Moi moi!